Moikka kaikki katselijat, me olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 9. Crash Bandicoot läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin tää laboratoriota taso ja sitten tää pähkähullu tiedemies Nitrous Prio taso lävitte. Ja nyt me ollaan kuulkaa siinä vaiheessa, että todennäköisesti ihan viimeisiä viedään. Mä en ole varma, josko tää olisi jopa finaalijakso. Tää on tosiaan hyvä, kun mulla ei kuvatessa ollut vielä mitään aavistustakaan, tai nyt kuvatessa ei ole mitään aavistustakaan siitä, että mihin me oikein päädytään. Mikä taso tämä oli? Se oli nimittäin hyvin nopea, jos oli. Mä en ole siis yhtään varma, että jatkuuko tää saari vielä tämän pidemmälle, koska jos näyttäisi siltä, että me ollaan peräti finaalibossissa. Mä luulin, että tuossa olisi ollut yksi taso välissä, koska se voi kuulkaa hyvinkin olla, että joo, mä tiedän, että tää on tämän pelin finaalibossi. Itse asiassa siis, joo, ihan hyvä, että mä jätin tän tähän vikaan jaksoon, koska mä oon kuullut, että tää on ihan kohtuullisen haasteellinen, tai ainakin näin mä oon ymmärtänyt, mä oon vaan huono pelaamaan, niin se voi olla myöskin ihan mahdollista, mutta siis tässä on tosiaan ideana, että tuo Cortex ampuu meihin tommosia säteitä, ja meidän tehtävä on väistellä niitä, ja noita vihreitä pitää sitten mun ymmärtääkseni lyödä takaisin, eli se ampuu nyt alussa ainakin 3 kappaletta, joista viimeisen voi lyödä takaisin, kyllä. Mutta joo, siis oikeesti mä oon hämmentynyt. Mä olin nyt laskenut tän niinku jaksomäärän ihan väärin, tai no okei, nyt mä en kyllä ollut edes laskenut näitä jaksoja, mutta mä olin kattonut vähän väärin. Mä olin varautunut siihen, että, lähteekö tuo yksi mihinkään? What? Mitä tässä tapahtui? Mä en tiedä. Mä muuten toivon, että mä en saa vaan game overia, koska tää on tosiaan ymmärtääkseni vähän haasteellisempi bossi. Voi myös olla, että mä oon vaan niin huono pelaamaan, että tää on ollut sen takia mulle ennen vaikea, tai ainakin näin mä oon ymmärtänyt. Mutta joo, tosiaan musta tuntuu, että mä tuun jauhmaan tästä samasta asiasta koko jakson ajan, mutta siis mä olin oikeasti varautunut siihen, että tässä olisi ollut vielä yksi taso ennen tätä bossia, minkä takia mä oon nyt vähän hämilläni. Jos tästä tulee normaalia lyhyempi jakso, niin sitten vähän tulee, ei se varmaan niinku ketään haittaa. Mä ammuin, tai löin 2 noita violetteja ammuksia suoraan huti. Ei kiva, voi että. Ja nyt muuten päästään sitten näkemään se viimeinen finaalikuolemamääräkin. Mä vaan siis tosiaan toivon, että tää ei oikeasti ole ihan hirvittävän haastava tää bossi, koska jos on, niin mulla ottaa päähän, koska mä en niinku ajatellut tuntia pelata yhtä ja samaa bossia. Eli tässä on vissiinkin ainakin näillä näkymin kaikkein fiksuinta vaan pysytellä tuossa keskellä. Mut siis täytyy sanoa, että jos tää Crash Bandicoot on niinku tavallaan tässä, niin tää on ollut helpompi peli kuin mä oon luullut. Mä oon siis aina luullut, että tää on niinku basically aivan mahdoton peli. Mutta että ei tää nyt sitten selvästi ookaan. Ja tuossa näyttää nyt kovasti siltä, että mä olisi pitänyt saada 2 kappaletta noita vihreitä palloja lyötyä, että se osuu tuohon korteksiin just noin, okei. Siis mulla oikeasti pulssi meinaa vähän nousta, sydän rupeaa hakkaamaan, että hyvin hirveä tämä onkin. Tämä on haaste. No niin, sitten mä pumppasin suoraan tuota päin. Mä toivon, että mä saan akua kuin jossain kohin, koska jos mä en saa, niin mä oon ihan ongelmissa. Jos mä en meinaa päästä tätä läpi niin kuin ilman huijaamista, niin mä käyn hakemaan sieltä Insanity Beatsiltä lisää noita akuakuja. Siis tää on niinku, siis jos tässä pelissä on joku asia ollut, josta mä en ihan oikeasti oo kovin paljon pitänyt, niin ne on nämä bossit. Toki mä siis ymmärrän, että tää on hyvin aikainen Pleikka 1 peli ja Pleikka 1:llä ei ollut ihan liikaa resursseja edes tehdä asioita. Mutta nämä bossit on kyllä ollut tässä pelissä niin kuin heikointa antia ihan selvästi. Nämä on ollut kyllä niinku tosi semmosia, että typerän toista samaa kaavaa niin kauan, että satut vahingossa onnistumaan sen oikein. Se ei ole kovin kivaa ja mitään checkpointtejahan näissä ei tietysti ole, että se on vaan toivottava parasta. Ja tässä saakin olla kyllä niinku silmä tarkkana. Sitten tulee, no niin, nyt tulee taas vaihteeksi noita tuolta, joo. Mä saatan olla sitten myös tässä jaksossa normaalia enemmän hiljaa, koska mä en tahtois kuolla. No niin, sieltä tuli aku. Ja mulla on 24 elämää. Mä en ajatellut kuolla niinku ihan joka ikin. Mä en ajatellut hävittää mun kaikkia elämiä. Joten nyt täytyy pelata vähän varovaisemmin. Mä pistin vahingossa paussille, mutta tehdäänpä. Okei, mä en kerännyt lyödä sitä enää takaisin. Mun piti painaa X, mutta tää on... Oi jestas. Ei saisi kuolla tähän alkuun, tää ei ole niin vaikea. Tosiaan kommentteikin tuli viime jaksoon tosi hyvin, mutta nyt jos mulla on tää bossi käynnissä, niin mä en todennäköisesti ennätä lukemaan niitä kommentteja. Ja mä olin myös ajatellut ihan puheenaiheita, joita mä voisin tässä jaksossa käydä lävitte, joista ensimmäinen, mä nyt yritän puhua tässä samalla. Niin mä oon tosiaan siis nyt pidemmän aikaa harkinnut sitä, että mä rupeaisin tekemään podcastia, koska semmoselle on ollut kysyntää. Ja mä oon tässä nyt viime aikoina vähän suunnitellut, että mä voisin ihan oikeasti ruveta siis tekemään podcastia. Mä oon miettinyt, että se podcasti voisi käsitellä jotain tekniikkajuttuja, vaikka emulaatiota ja homebrevia, jotka on 2 semmoista asiaa, joista mulla on itellä ihan
kohtuu paljon tietoa, niin mä voisin ihan hyvin tehdäkin semmoista podcastia joskus. Niin mitä te katsojat olisitte mieltä? Kiinnostaisiko teistä kuunnella, jos mä tekisin ihan niinku siis puhtaasti podcastia? Ja siis podcast on semmoinen keskusteluohjelma, jossa nyt puhutaan jostain tietystä yhdestä asiasta. Ei välttämättä niinku niin, mä en ole varma, että pitäisinkö mä facecamia siinä vaikka mukana, tai olisiko siinä jotain pelikuvaa kenties taustalla, koska siis perinteisesti ihan podcastit on ollut semmoisia, että niissä vaan tosiaan puhutaan jostain tietystä aiheesta ilman mitään pelikuvaa. Niin olisitteko te kiinnostuneita, jos mä tekisin semmoista podcastia? Ja jos olisin, ja jos tekisin, niin haluaisitteko te sitten nähdä enemmän semmoista niinku, voi herra Jeesus, miten mun pitää selvitä tuosta? Siis kai tässä on vaan pakko juosta edestakaisin. Joo, joo, on kuultu, Cortex alahan mennä siitä mäkeen. Mutta oikeasti, miten mun pitäisi selvitä tuosta? Tuo ampuu ihan kauhealla kiireellä noita palloja. Eihän mä kerkeä tekemään siihen mitään damakea. Hyi hirveä, siis mulla hakkaa sydän jo nyt. Tää on pelottava bossi. Tässä on vissiin vaan niinku... Ja sitten just tämä. Mä voisin juosta edestakaisin, mutta sitten kun niitä palloja tulee mua päin koko ajan, niin mistä mun pitäisi tietää, milloin mä väistän niitä? Siis kai tämäkin on vaan niitä bosseja, että opettele se nyt ulkoa ja toivo parasta. Mä saan jossain kohin varmasti semmoisen akua, kun että mä kestän 2 lyöntiä ja se on niinku legit ainoa tapa, jolla mä voin selvitä tästä. Mua ärsyttää tämä. Tää ei ole niin vaikea bossi, kun mä annan tän ymmärtää, mutta sitä on just niinku... Niin. Mä en enää tiedä, mistä mä oon edes puhunut tässä koko jaksossa. Mua ärsyttää vaan ihan vietävästi tää. Tää on niinku, tää ei ole vaikea bossi, mutta tää on typerän kaavamainen, ja sitten kun sä yhdessä kohtaa munaat, niin sä munaat periaatteessa tän koko bossin. Ja tää armollinen tää peli ei kyllä tosiaankaan ole. Mutta että kuitenkin se, mitä tätä Crash Bandicootia on pelannut, niin on tää siis ollut kyllä kaiken kaikkiaan ihan mainio videopeli. Mua ei sinänsä niinku, en oo siis ollut missään kohin erityisen vihainen tälle. Toki siis niinku haasteellinen tää on ollut. Mut siihen mä olinkin varautunut, että haastetta tää peli tulee meille tarjoamaan ehdottomasti. Ja on ollut kyllä kiva kokeilla kerrankin vähän niinku erilaista läpipeluuta. Ai niin, nyt tuli näitä pomppivia säteitä, joo. Nää oli vielä helppo väistää. Kyllä tässä niinku hyvä taktiikka on, että osaa vaan ottaa tarpeeksi rauhallisesti. Ei hätäänny liikaa. Eikä rupea vaan, siis jos ärsyyntyy jostain, niin se on yleensä niinku automaattinen merkki siitä, että se tulee epäonnistumaan se asia. Mutta nyt tuli tää vaikea veivi. Jos alkaa ampumaan tänne päin, niin mä osaan väistää noita. Joo, hyvä. Hyvä, hyvä. Siitä yksi. No joo, jos mä olisin lähtenyt juoksemaan taaksepäin, niin joo. No niin, nyt mä sain 2 osuman kestävän akua, kun hyvä. Joo, se on ihan mahdollista. Mä oon tässä taas enemmän nyt hiljaa. Mä otan oikein, nyt on vielä näitä perushelppoja roundeja. Mutta niin tosiaan, semmonen juttu, josta mun kanssa on pitänyt jossain kohdin tätä läpipeluuta puhua, niin mä oon nyt siis miettinyt, että jahka mä nyt saan tein niinku ite läpipeluun valmiiksi, niin mä voisin tehdä tuota semmosen arvosteluvideon tästä pelistä, ja mä tuun varmaan tulevaisuudessakin tekemään sillä tavalla, että aina kun mä saan jonkun läpipeluun loppuun, niin mä tuun tekemään siitä jonkun kokoavan videon, joka voi just esimerkiksi olla vaikka arvostelu siitä pelistä, niin olisitteko te tämmöisestä kiinnostuneita, että tekisinkin peruspelivideoiden sijaan myös peliarvosteluita, koska mä kuitenkin oon ainakin omasta mielestäni ihan jonkun verran lahjakas käsikirjoittamaan ja olisi hauska opetella. Mä oon joskus nimittäin arvosteluita kirjoittanutkin, niin olisi ihan hauska tehdä niitä myös tänne YouTuben puolelle, joten jos teitä vaan kiinnostaa, niin kommentoikaahan tuonne videon kommentteihin siitä ja siitä podcastista samalla myös, että mitä tykkäisitte siitä ideasta, että mä tekisinkin joskus podcasteja. Ja tosiaan podcastit tulisi varmaan, kuten sanottu, niin keskittymään tekniikkaan, joista ensimmäinen, tai niinku tämmönen isompi tekniikka-aihe voisi olla vaikka emulaatio ja homebrew. Nyt mä kyllä otin suoraan damakea siitä. Viimeinen wave. Mitä se tekee? 1. Sano, että se oli siinä. Sano, että se oli hitto soikoon siinä. Te ette tiedä paljon, kun mun sydän hakkaa tällä hetkellä. Hyi hirvitys. Jos tää Crash Bandicoot oli tässä, niin mä oon iloinen. Kyllä. Se näyttää, kuulkaa katsojat, siltä, että me päästiin Crash Bandicoot lävitte. Mä tein sen. Kun mä aloitin tätä läpipeluuta, niin mä en ikinä ois uskonut, että me päästiin. Joo, se on nyt tosiaan läpi. Kun mä aloitin tän Crash Bandicoot läpipeluun, niin en olettanut, että mä tulisin pääsemään tätä läpi. Ja tää on itse asiassa myös ensimmäinen loppuun asti mennyt läpipelu mun kanavalla. Olen hämmentynyt. Tää peli, apua, ei olisi pitänyt juoda 3 kuppia kahvia ennen kuin aloitti videon, mutta joo, tuota, nyt tosiaan, kun pääsin läpipeluun läpi, niin otetaan tämmönen pieni fiiliskierros, eli siis, täytyy kyllä sanoa, että tää Crash Bandicoot oli helpompi
kuin mitä mä oon ymmärtänyt. Toki siis mä en oo koskaan pelannut sitä alkuperäistä Pleikka 1-versiota, mutta tää oli helpompi peli kuin mä oletin. Mä oisin luullut, että mulla tulee paljon enemmän ongelmia jossain tietyissä kentissä, mutta kaikki meni kyllä niinku... Siis en oo joutunut 10 minuuttia pidempään käyttämään yhtään mihinkään. Korkeintaan siihen Ripper-bossiin ja sitten siihen Koala-kungiin vai mikä sen nimi oli, niin niihin bosseihin mä jouduin käyttämään pikkasen enemmän aikaa, mutta mihinkään muuhun mulla ei oo kyllä niinku mennyt ihan näin paljon, tai siis ei oo mennyt paljon aikaa. Tämä oli helpompia kuin mä oletin, ja siis tosi mukava peli. Vaikka onkin Pleikka ykköselle tehty, niin siis täytyy sanoa, että tasohyppely on kyllä niinku tosi terästä. Varsinkin nyt, kun saa pelaa oikealla ohjaimella, mulla on USB-kiin oleva Pleikka 4-ohjain, ja mä voin käyttää näitä hiton analogitatteja. Mä olisin kuollut, jos mä olisin pitänyt käyttää pelkästään D-padeja, eli ristinäppäimiä. Mutta joo, mä tosiaan teen varmaan sen arvostelun tästä pelistä, joten saatte siinä kuulla tarkemmat mielipiteet asiasta. Me ikävä kyllä skipataan nämä lopputekstit, katsotaan, että mitä tämän jälkeen tapahtuu. Pelissähän olisi siis vielä hirveästi backtrackettävää, kaikkia hidden gemejä saatavilla sun muuta vastaavaa, mutta me ei lähetä keräämään semmosia. Pääasia, että Crash Bandicoot on nyt saatu loppuun asti. Joten tässä välissä kiitos kovasti kaikille, jotka on seurannut tätä Crash Bandicoot-läpipeluuta. Jos olette tykänneet, niin jättäkäähän videolle tykkäys. Kommentoikaa myös kommentteihin, mistä pelistä mä tekisin seuraavaksi läpipeluun. Mutta joo, ei kai mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri. Me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!